Hallo? No hei, joo, mä yritin tosiaan teitä tavoittaa. Mä teen juttua, Lauri Paavola tässä, mä teen tätä juttua niin kuin näistä tuomioista, mitä Suomessa määrätään, niin etenkin näistä seksuaalirikoksen tuomioista. Niin mä oon sitä ihmetellyt, että miten voi olla, että Suomessa on niin pieniä tuomioita seksuaalirikoksista. Että oletteko tietoinen, että Suomessa vähintään 340 lasta vuodessa raiskataan seksuaalirikoksen uusijan toimesta? Niin mä en nyt sillä lailla ole varmastikaan oikea henkilö, enkä halukas ottamaan suoraan mitään Ettekö te ole tuomari? tämmöisiin kantaa. Niin mä toimin hovioikeuden esittelijänä Helsingin hovioikeudessa. Okei, keneen mä voisin sitten ottaa yhteyttä ja kysyä tästä asiasta? Siis ihan vain, jotta tiedän, että miksi juuri minulle on soitettu, niin liittyykö tämä siihen, että mä oon Tuomariliiton sihteerinä? Siis tähän liittyen mä haluaisin ylipäänsä kysyä tätä meidän oikeuslaitoksen edustajilta. Mun mielestä Joo. No vapaas. mä en ainakaan nyt, tai mä en myöskään tiedä, että mihin käyttöön tämä tulisi tämä mun kommentti, että Siis. mä en tältä istumalta halua ottaa kantaa, ja mulle voi toki lähettää sähköpostitse pyynnön, että Joo, mutta miksi te ette halua tässä vastata, että eikö avoimessa yhteiskunnassa kuitenkin kansalaisten olisi oikeus tällainen tietää? Perustelut tälle. Se on kuten mun mielestä sanoin, aika niin mielenkiintoista, nimittäin, että esimerkiksi Niko Ranta-aho, hän saa 13 vuotta tuomioon. Nikon uhri, joka on myös rikollinen joutuessaan rikoksen uhriksi, niin hän etsii vaan toisen Nikon, toisen huumedealerin. Se ei vähennä huumeiden käyttöä ollenkaan. Niin kuin THL jäätevesitutkimuksessa näkyy, huumeiden käyttö nousee. Hän saa 13 joka vuotta tapauksessa, niin tuomioon nyt ennen kuin ajattelen alle tätä sitä 10-vuotiaan sen lapsen enempää, raiskaaja. Alle niin haluan 10-vuotiaan lapsen tietää, että raiskaaja saa 2 vuotta niin. keskimäärin Suomessa. Niin sitten kun hän vapautuu vankilasta, siinä on 34% mahdollisuus, että hän uusii sen teon. Ja tätä uhriahan ei tulisi, jos tämä tekijä on vankilassa. Niin miten voi olla, että pidetään tällaisia ihmisiä vankilassa, jotka ei oikeasti hyödytä mitään. Ja sitten taas tällaiset ihmiset, jotka on oikeasti vaarallisia, niin tämän takia 340 lasta joutuu raiskatuksi, kun heidät vapautetaan 2 vuoden päästä. Niin miten tämä voi olla mahdollista? Mä en ota tähän keskusteluun Kuka kantaa. ottaa tähän kantaa? Kuka ottaa tähän kantaa? No teidän täytyy selvittää, että jos on joku, joka on halukas käymään kaikki Te sen olette tutkimukset. Tuomariliiton jäsen, niin kyllähän teidän pitäisi tietää joku, joka tähän voi kommentoida. Siis tämähän on kuitenkin, siis Niin, kansalaisten mä pitäisi toimin oikeus tietää. Tuomariliiton sihteerinä ja mulle voi ilman muuta lähettää sähköpostitse Miksi sä et halua puhelimessa pyynnön kommentoida? kommentointia, niin mä voin välittää sen eteenpäin meidän hallitukselle, joka voi ottaa kantaa Eli siihen, siis no, miten kun mä toimii. oon yrittänyt tavoittaa teidän jäseniä tuolla Twitterissä kirjallisesti, niin te ette selvästi Niin. kirjallisesti halua ottaa tähän kantaa. Niin miten voi olla, että demokratiassa vapaas Mä en voi ottaa niin siihen sanottu kantaa. oikeusvaltiossa tällainen ei ole tiedossa, niin mun mielestä tämä on niin kuin, että tällainen kuuluisi kuitenkin kansalaisten tietää perustelut tähän, että miten näin voi olla. Niin voitteko te nyt antaa jonkun henkilön, jonkun yhteystiedon, jonkun numeron, joka voisi tähän vihdoinkin vastata, tai antaa itse jonkun vastauksen tähän, että miten tällainen on mahdollista? En 340 nyt lasta joka edelleenkään vuosi. lähde kommentoimaan tätä ja tosiaan sähköpostitse 340 lasta sitten. joka vuosi. Pakkohan Joo. jonkun tästä nyt vastata. Kuka tästä vastaa? Joo. Kuka tästä vastaa? Hei, ihan oikeasti. Kerro mulle joku, jolle mä voin soittaa, jotta mä saan vastaukset tähän, että miten voi olla mahdollista, että 340 lasta Mä joka en vuosi osaa joutuu ottaa raiskatuksi. siihenkään kantaa, mutta kiitos. Eli Mä me eletään tällaisessa otan. oikeusvaltiossa, että kansalaiset ei saa tätä oikeasti niin kuin tälle perusteluille. Keneltäkään. No en mä ota siihenkään kantaa. Niin, eli siis me ollaan vapaassa oikeusvaltiossa, jos ei ole ketään, joka Mutta nyt kun perustelisi, miksi tosiaan nyt sen verran näin. sanon vielä, että Tuomariliitto on siis tuomareiden edunvalvontaan keskittyvä liitto, eli Tuomariliiton tehtävänä on ajaa tuomareiden Kukahan ajaa niiden pienten edunvalvontaa, ja lasten mä en niinku, tämä asiaa, ei jotka... sinänsä niinku ollenkaan liity siihen nyt, Kukahan... Kyllä että ei tämä liittyy, ollenkaan. koska te vapautatte näitä. Ei. Te No niin, mutta jos vapautatte ei näitä ollut mitään uusimaan tarkempaa tekonsa. kysymystä Tuomariliiton toimintaan liittyen, niin mä päätän tämän Siis puhelun. teidän jäsenethän nimenomaan vapauttaa näitä lastenraiskaajia uusimman tekonsa. Ja vapautti esimerkiksi tämän sarjakuristajankin. Hänet vapautettiin 3 No niin, vankilasta, mutta mä kun en hän ota oli näihin tappanut nyt jonkun, ja sen joka enempää kerta joku kantaa, nainen että kuoli kiitos sen takia. soitosta. Okei, tämä on nauhalla. No niin, kiitos. Joo, kiitti, hei.